No niin, morjens. Nyt ollaan täällä Hossan kansallispuistossa ja tarkemmin tässä Julmaölky parkkipaikalla. Tässä onkin aika paljon porukkaa, mutta itsellä olisi tarkoitus backraftin kanssa ja sitten jalan täällä liikkua. Ja 3 yötä mulla olisi aikaa. Jonkunnäköinen ympyräreitti tässä on hahmoteltuna. Mutta joo, eipä siinä. Laitetaanpa raftiin ilmat ja lähdetään kahtoon tuo Julmaölky. Ja sen jälkeen otetaan rinkka tästä ja jatketaan sitten toiseen suuntaan. Joo, tästä lähtee tämmöisen kioskin pihasta vähän niinku tonne Ölkylle päin. Tässä on laiturit, mistä vene kuljettaa porukkaa tonne Ölkylle. Mä laitan raftin tästä vesille ja käyn mutkan tuossa heittämässä. No niin, viimein vesillä. Vähän meinasi hiki tuossa tulla touhaillessa. Sitten vähän semmoista vaivaannuttavaa kuvailla, kun kauheasti porukkaa pyörii tossa noin. Joo, onhan tää komia paikka, mutta pikkusen semmonen ruuhkainen. No, se nyt oli odotettavissa, mutta veneet tossa suhannut pari kertaa ees taas ja yksi kanootti tullut vastaan ja sitten kuuluu täältä kielekkeiltä niin puheensorinaa, kun menee polku molemmin puolin. Joo, komiahan on kyllä paikka. Ainutlaatuinen, missä on tullut itse käyty. Tämähän on Suomen suurin tämmönen rotkojärvi. Joo, nyt ollaan melkein tänne päähän asti päästy. Niin eiköhän tää ole tullut selväksi, niin lähdetään tonne takaisinpäin ja otetaan rinkka kyytiin ja lähdetään toiseen suuntaan. No joo, ei muuta kuin hilpastaa seuraavalle Ölkylle. Tämä on sitten niinku alaölkky. Me luotaan tämä päähän ja siellä on laavu sitten. Niin sinne mennään sitten yöksi. Kello rupeaa olemaan kohta 7 ja on tässä hyvä päiväetappi tälle päivään, kun lähdetty Kokkolasta ajeleen tänään jo aamusta. Niin
Kelepaa sitten leiriin mennä. Tässäkin on vähän oma säätämisensä ennen kuin pääsee liikenteeseen. Joo, jännä, vaikka tuossa äsken oli komiat maisemat, mutta jotenkin ei ollut ihan sitä fiilistä, kun ei ollut rinkkaa mukana. Se tuntui jotenkin niin kuin päiväretkeltä. Ja nyt on heti kun rinkaan sai mukaan, niin jotenkin enemmän semmoinen niin seikkailumeininki. No niin, tullaan laavulle. Täällä nuotio haiseekin, ei varmaan yksi ollut. No joo, teltta saatu tähän ihan kivalle paikalle. Tänne syrjimmäiseen kolkkaan. Tässä aika hyvin tuntuu porukkaa oleva. Mutta joo, nyt voisi tehdä vähän ruokaa. Nyt on vähän tämmöistä painavempaa tälle eka-illalle. On valmiiksi keitettyä riisiä Välimeren tapaan ja sitten aurajuustomakkaraa sinne sekaan. Niin tulee aika hyvät sörsselit. Niin, ja on täällä vielä tämmöisessä pussissa tämmöisiä oliiveja. Niin ai että, on kyllä makiat iltapalat. Joo, semmonen tuhtiannos. On kyllä hyvä. Nuo oliivit tuo tommoista kivaa raikkautta tänne. Piti oikein tulla tänne teltan suojiin, kun sen verran paljon noita polttiaisia, että ja sitten on sen verran lämmin, ettei tee mieli vielä laittaa pitkähiasta päälle. No joo, pitihän se yksi olut ottaa tähän ensimmäiselle illalle, tämmönen Imperial Stoutti. Kelepaa nyt ottaa kuule pienet sille. Joo, ei kai siinä, mä nautiskelen oluen tässä rauhassa ja painun pikkuhiljaa sitten koisimaan, että ei kai siinä, kahtellaan aamulla lisää. Huomenta. Sitä tuli aika hyvin nukuttua. Tai paljon. Aika semmoista pätkittäistä unta, asennon vaihtelua ja tämmöstä. Mutta joo, ruvetaanpas aamiaisen tekoon. Pistetään kahvit tulille ja tämmöstä päiväkäyntiä. Joo, ja aamupalaksi mulla on tätä mitä monestikin kesäreissulla, eli granolaa ja siinä on sitten täysmaitojauhetta ja protskujauhetta. Niin tarvii kun kylmä vesi laittaa, niin tulee semmonen mukava raikas aamiainen. Joo, mulla ei mitään suoratinta tälle reissua mukaan.
keittelen täällä veet, niin eilen keittelin sitten vettä ja hetken aikaa oli ilman kantta tossa kiehu, niin nyt rupesin kahtelemaan, että mitä täällä lilluu, niin polttiaisia muutamia. Tai useampikin, mutta no ei se mitään, nämä on mun ainoat kylmät veet, niin näillä mennään. Tuleepa vähän lisää protskua granolaa sitten. Joo, yllättävän vähän painaa. Vaikka ihan liikaa kumminkin. Mutta ei meillä pitäisi olla pitkästi, varmaan joku 3 kilsaa oisko kävelyä ja sitten päästään taas melonta hommiin. No niin, ei muuta kuin matka. Joo, tässä on tämmönen heteen, niin kyllä mä vaihan mun polttiaisveet tähän näin. Joo, onpas raikasta. Joo, on kyllä kaunista metsää. Itsehän tunnetusti tykkää tämmöisestä vanhemmasta metsästä, mikä on vähän niinku luonnon tilaisena. Niin kyllä täällä niinku silmä lepää ja koko ajan tekisi mieli kuvailla kaikkia hienoja yksityiskohtia. Joo, eli nyt mennään tätä joen vartta tonne Laukkujärvelle asti. Kivaan näköinen joki, mutta on kyllä vähän vettä. Tää voisi olla keväällä mukava laskea, kun vuolaampana virtaa. Jes, nyt pääsee melomaan. No niin, kyllä se on hieno. Taas olla melomassa. Nyt ei tosiaan ole pitkä siirtymä tuohon. Tuossa on tommonen Laukkujärven autiotupa. Mennään siihen kahtoon, minkälainen paikka, ja pidetään lounas. Joo, eli Laukkujärven autiotupa. On kyllä aika pieni. Mutta asiassa varmasti ajaa. Joo, vetään tässä
lounasta pari makkaraa jäljellä. Tässä oli ranskalainen pariskunta, niin istuskellaan niiden kanssa tähän nuotiolle ja jatketaan sitten matkaa. Sitten pullakahvit vielä, niin on täyspainoinen ateria siinä. No joo, räfti nyt kantoo ja liikenteeseen, vaikka tässä tämmönen pikkunen sateenuhka on, niin ei jaksa jäädä oottelemaan. No joo, tämä on Talasjärvi. Tämän päässä on tuolla yksi laavuni ja autiotupa siinä vieressä, niin katsotaan miltä siellä näyttää. Hienosti pikkukaloja hyppii. Joo, tullaan tämmöiseen salmeen tässä näin. On jotenkin mukavampi meloa, kun on tämmönen kapea kohta, niin näkee paremmin maisemia molemmille puolille. Joo, kiva. Tämmönen pieni tupa. Mutta ei me nyt tähänkään jäädä. Mä en oo ite mikään hirveä autiotupafani, että talvella nyt vähän eri asia kelepaa silloin paremmin, mutta jos saa teltan valita ja oman rauhallisen paikan, niin mieluummin semmoseen mee. Tossa on semmonen kuin Kangaslammi. Siellä on joku laavu. Tästä on joku kilometri sinne, niin vähän matkaa pitää meloa ja sitä kävellä. Loppumatka, niin se on tämän päivän tavoite sitten vielä. Ei muuta kuin vesihörppyjä uudestaan vesille. Ja ehkä jos heittäisi vähän vettä vielä, niin tämmönen kapia pikku salmi tässä, niin jäi pyllystäni kiinnittänyt. No, onneksi on kumppari. Joo, ja nyt ainut juomavesi, niin täällä on kärpänen. No ei pian olla liian kranttu. Koitin vaan sitten väistellä kärpästä kun join. Vähän hiekkaa tuolla. Siellä on varmaan joku poro käynyt, kun on poro paskaa ja karvoja. Mutta joo, on kyllä hieno. Toistaiseksi ollaan yksinkin täällä näin. Joo, tuo mä katsoin, että sataa vettä mukamasti. Niin se on aivan täynnä tää pikkulampi, niin tommosia vesikirppuja. Niin no niin, heti ruokaa naamari. Tossa pikkusen meni karkkia alkupalaksi. Joo, eli täällä mulla on 2 tommosta silikon karne snackpottia.
Joo, nyt on leiri pystyssä ja massossa ruokaa. Niin nyt saa sitten vaan keskittyä fiilistelyyn. Ollut kyllä mahtavan kaunis silta. Ja saanut vielä rauhassa olla. Mutta joo, pikkusen iltapalaa naamaa ja painutaan pehkuihin. Ei muuta kuin hyviä öitä. No niin, täällä herätty uuteen päivään. Tänään on sitten vähän enempi kävelyä tiedossa. Tai jonkun verran melontaakin, mutta nyt on sitten tarkoituksena mennä tonne Värikallioille ja sinne johonkin lähistölle yöksi. On katsottu yksi semmonen kiva syrjäinen paikka taas, mutta en tiedä. Katsotaan jaksaako sinne asti, mutta siellä on muutama vaihtoehto sitten. No niin, aamusekoilut saatu hoidettua. Siinä tuli pesuhommiakin tehtyä ja pari rakkoa laastaroitua. Nämä kumpparit tuppaa mulle tekemään tänne pikkuvarpaa ulkosyrjään semmosen pienen rakon. Niin käveillään tossa, olisiko kilsan verran tai jotain, en oo taas tarkkaan laskenut, mutta sitten lähdetään melomaan. Mä kahtoin tosta yhden kivan kohan, minkä haluan kävellä. Siinä menee tommonen kiva harju ja siinä menee järviä molemmin puolin vieressä. Niin siihen melotaan ja lähdetään käppäilemään.
Ai että mä kyllä tykkään tunteesta, kun sulla on backrafti rinkassa. Sä voit päättää ihan miten vaan ton reitin sitten, että voit kävellä ja meloa. Milloin haluat ja kelien mukaan. Mutta siitä tunteesta mä en tykkää, kun se painaa tuolla repussa ja siihen vielä kuvausvehkeet päälle, niin siinä on melkein 10 kiloa. Semmoista vähän niin kuin joutavaa, mitä tuommoinen peruskävelijä ei sitten kanna mukaan. No, tää on näitä valintojen maailma. Tää on suurin piirtein sama reitti, mitä eilen meloskeli, että nämä samat järvet tässä näin. Pikkusen aikaisemmin hyppää sitten maihin, mitä lähi. Joo, sitten pitäisi tonne harjun päälle kiivetä. Ei nyt mikään paha, mutta kyllä mä uskon, että vähän puuskuttaa. Joo, todella hieno kyllä tää harju. Kannatti tulla. Se on niinku aivan eri, kun tuolla vesillä menee, niin siellä näkee se omaan maailmansa. Ja sitten kun tulee tänne, niin näkee taas vähän sitten pintaa syvemmälle. No joo, matka jatkuu tämmöstä talvia pyöräreittiä. Mennään tästä tuohon lihapyörteelle ja sitten yhdytään siihen Värikallion kierrokseen ja kohti Värikalliota. No joo, matka etenee ihan kivasti. Aika tämmöistä tasapaksua. Tosi hienoa mehtää kyllä, mutta ei silleen vaihtelevuutta ole. Nyt se rupesi vähän vettäkin tiputtelemaan. Komiaa näköalaa. Ihan vielä ei olla perillä. Varmaan tämmöiset hirviät portaat ensin alas ja sitten ollaan perillä. Saavuttiin Kodalle viimein. Pidetään oikein paussi ja tuumataan vähän. No niin, sade lakkas ja ilma on taas mitä mahtavaa. Tässä pitäisi olla 200 metriä, niin tulee se Värikallio. Se käydään kahtomassa ja sitten tässä on joku 3 kilsaa
vähän alle, niin semmonen kuin Iso-Someron laavu, niin sinne jos viimein yöksi. Katsotaan pääsisikö mistä kohtaa rantautuu. Tämmönen silta menee. Elikkäs siinä. Kyllä tuolla jotain hirvieläintä näyttäisi olevan ja ukkeleita. Ihan vaikuttava niin kuin ajatuksena, että täällä on 4000 vuotta sitten joku töherrellyt tuohon sen aikaisilla systeemeillä, että ja pysynyt tähän asti, niin ei oikein niin kuin ymmärrys riitä semmoseen. Joo, onpas kyllä hieno järvi. Aivan mahtava kyllä. Onneksi lähin. Mä tuossa vähän arvoin, että jaksanko lähteä. Että olisiko jäänyt tohon, kun joutuu vetää ees taas, kun huomenna takaisin. Mutta onneksi lähin, ei tää nyt pitkä matkaa. No niin, tää on aivan kiva laavu. No joo, tästä laavun vierestä löytyi etäisesti telttapaikkaa muistuttava kohta. Ei tässä oikein semmoisia tasaisia paikkoja ole, mutta olisin muuten nukkunut tuossa laavussa, mutta täällä on niin paljon hyttysiä, niin piti oikein tommoset hyttyssavukkin laittaa. Fiilistellään viimeistä iltaa nyt tätä reissua. Ja sitä vartenhan mulla on täällä tämmönen Alkosta löytyi tämmönen pikkunen tölkki viskiä. Tämmönen desiputeli. Nyt otetaan kuule pienet sille ja hienolle reissulle. No niin, huomenta. Täällä aamupuuroa tehdään. Ui. No mä en hirveästi tykkää
retkillä puuroa syö, mutta nyt keräsin mustikoita paljon, niin näin Maria-aikaan tulee sitten joskus syötyä. Noin, taas paatissa matka jatkuu. Olipas hieno. 4 kuikkaa siinä veti ohi lennon ja joutsen tossa aikaisemmin. No joo, tullaan taas tähän Värikalliolle ja siitä sitten alkaa jalkapatikka. No niin, räftin taas kantoja kohti Alaölkkyä. Sinne on reilu kilsa. Siinä sitten katon vähän miten suksi luistaa, että kävelenkö loppuun asti vai melonko vielä sen Alaölkyn sitten autolle. No niin, nyt saavuttiin tähän Alaölkylle. Tuulee sen verran kovasti, etten jaksa lähteä backcraftilla vastatuuleen vetää. Hossa oli kyllä hieno paikka. Täällä olisi kyllä enemmänkin saanut aikaa kulumaan. Että kyllä täällä nyt reilu viikon reissun saisi aikaa, jos kaikki paikat kiertäisi. Ja tosi hieno paikka ja osuu kelit kyllä aika hyvin kohille, että niiden takia ei tarvinnut hirveästi rajoittaa. Mutta joo, ei kai siinä. Palataan asiaan. Ja älkää vielä karakko, siellä on pilalle menneitä otoksia. Käle ötökkää niin sun. Mutta joo, nyt ruvetaan vähän niinku sillä silmällä kahtoo, että näkisi jotain silmässä hikeä. Jaa, nyt se on vasta päällä. Puhuin kauan aikaa kameralle ja se ei ollut edes päällä. Se on hyvä, kun tällä kuvailee, niin koittaa sitten olla oikein puuskuttamatta. Sitten kun on valmiiksi hengästynyt ja pidättää hengitystä ja lopettaa kuvaamisen ja entistä enemmän hengästynyt.